No niin, hyvää iltaa. Täällä ladataan vasta peliä, näettekö tää modeja. On niin hidas aukeamaan peli, mutta hyvää iltaa. Tänään lähdetään leimalle. Kello on, en tiedä paljon, mutta... Joo, leimaa somma tänään ja... Sitten meillä on virallisesti satsuma valmis suskia varten. Enää puuttu ne tuninkin osat. Jotka saa aika nopeasti myös tässä hankittua kyllä. Katsotaan paljon kelloa. Se on vasta 12, ei oo mikään kiire onneksi. No päivä, otetaanko ruokaa ja juomaa vähän. Niin nuo palkit menee sitten punaiselle. Ja nyt edelleen on mulla semmonen flussalle olo. En tiedä kuuletteko äänestä, mutta... Ei nää oo ihan tukossa. Tai silleen muuta on, enää on tukossa koko ajan vaan. Muuten mennään ihan hyvin. En oo vielä lähdössä mihinkään, kassi jää sinne. Ja nyt tässä joku saattaa miettiä, että tämä save on kohta ohi. Joo, et se onko paljon tekemistä olekaan periaatteessa, mutta... Ollaan sovittu, kun suski on saatu ja se soittaa, niin sitten ruvetaan tekemään saavutuksia. Koska niitä on paljon pyydetty ja... Suuri osa, mitä mä oon tekemättä, niin just niin kuin Mortal Savesta pitäisi ottaa ne saavutukset. Niin sitten kun suski on hommattu ja tehty, mitä ollaan haluttu tehdä, vaikka jokin muutot sun muut. Siihen nyt menee vielä jaksoja varmaan parikymmentä, mutta se nyt ei oo silleen pitkä aika. Sen jälkeen niin, eikö vain tekemään niitä, oho! Niitä saavutuksia. Oli aika outo lento tuo kyllä. Miten se tuolleen niinku pomppas taas? Miksi niinku tuolleen... Mä ovin jotenkin niinku katapultti. Nyt ei lähtenyt, mutta mennäänpä nyt siihen leimalle, niinku menee koko paska kiinni. Ja nyt ei siis välttämättä mene leimasta läpi. Jos ei mene, niin otetaan revolveri käyttöön, niin ruppee tulemaan leimat kuule. Niin tässä on ne renkaat, mitkä saattaa olla ongelma. No ne latorenkaat tai kummitustalorenkaat, jotka niinku... Minusta ei mene läpi, mutta joku saattaa mennä läpi, ja sitten joku todella ei mene läpi, niin katsotaan nyt. Mutta niin kun mennään tuonne ajetaan tämä rinki ympäri, niin saa nousee jokset kuntoon, niin ei tule sitä päästömittausongelmaa sitten. Laitetaan muuten radion päälle. En laita paskaa musiikkia kuitenkin tulee. Nyt varmaan tänne aika kovin pitkä jakso, kun... Ei nyt kehtaa niinkaan niinku ääntä rasittaa ja muutenkaan. Tämmönen tukkolo on niistä, millä olisi niinku silleen rauhassa. Tästä vaan nyt tuossa pidän tauon ja sitten teen joku toisen video. No niin, nyt alkaa olla auto lämmin. Ajetaan vaan tuonne sisälle ja otetaan tuossa kalja. Ressikalja tähän väliin. Olisi hyvä, jos joku kalja laskisi pelissä niin kuin stressiä vähän alas. On joku todellinen silleen. Voi vittu, kun lakittaa peliä, missä ajat tuohon seinään. Tosi niin kuin lakinen tämä peli. 39 freimiä lukittuna, nyt on 40. Ihan kauheita pelattavaa tämmöisellä. Mutta auto on nyt siinä. Se menee läpi tai ei. Se ainakin hyvälle näyttää. Rindeli. Rindelin autokatsastus, hyvä huomenta. Se on Lindel, ei Rindel, saatana. Katsokaa nyt tätä. Lindel Oy. Niin se sanoo Rindel. No niin, otetaan nyt leimat siitä. Yhdet niinku leimat, kaksi niinku kilpeä, kiitos. Elää. Joo, ei kauki sille, että leimat laitetaan tähän. On sen verran hyvä auto. Vai mitä oot mieltä? Niin sä näette... Tuossa rullassa on nuo kaksi on niinku tyhjänä tuossa asseissa. Jos tämä on kuudesti laakan, vaikka tämä on olevina seitsemän niinku patia mennyt, mutta... Eikö mä yleensä olisi niinku kuusi mahtuu tuo? Mä nyt ainakin kolme tyhjänä, niin se on 50-50 kuolleen, koska mä ammun. Ja tavallaan isompikin chanssi. Kolme on tyhjä. Tuleeko kilvet vai ei? Vai ammuttaako aivot pihalle? Tuli ne. Joo, ei tarvii ampua. En mä pysty enää sanoa mitään. Eikö? Ei tullu, voi vittu! No niin, nyt oikeesti.
niin vaikea. Perhana, ruppeeko tulemaan leimat? Huhhuh. Rööki sammaa aikaisessa kädessä näette, kun väittää ampun etusormeja paskaksi. Joo, eli varmaan nyt katsotaan renkat on varmaan paska, että ase kyllä heittää pois tai lauki uudestaan. Mitä tuo ressikki meni noin punaiselle? Niin sinun ennen kuin uhkailu toimi niinkö? Onneksi oli tuossa niinkö... Ei ollut niinkö kovia piipussa, kun ammui. Oli vaan nalli, mikä nasahti sille. On kyllä nyt punaisella, nyt se lähti. Renkaat ja päästö... Okei, päästömittaus saadaan korjattua, se ajetaan enemmän. Mutta renkaat on joo. Mitä nyt arvelinkin, joku saattaa niinku, ne saattaa mennä välillä läpi. Se on vähän niinku niin ja näin, että mikä niin tulee se renkas sitten, se kuluma tulee olemaan. Se on jotenkin randomi joku mielestä, mutta katsotaan. Sitten lähdetään hakemaan renkaat. Eli ne, tai ne GT-vanteita sitten pitää vielä korjaamalle, ei ole muuta vaihtoehtoa. Ja päästömittaus hoidettaan. Ajaa enemmän tässä, niin se lämpii se kone, että sitten säätää kaasaria. Nyt muuten hajos kytki autosta. Voi vittu! Ei hajonnut luisti kytki äsken. Ei kai oikeesti tulossa kytkiremppä tähän. Nyt se ainakin toimii. Mitä se on nyt äsken vemppas tuo auto? Niinku mittari väpäätti, mutta auto ei liikkunut minkään. Miksi tämä käänny tämä auto? Onko mun auto hajonnut? Vai onko se laki, kun on niin iso viive, että se ei käänny, kun mä haluan, että se käännyttyy heti. Tämä laji taas tämä lenkki. Tsekata, että tuo kaupalle sitten. Mikä tää nyt auto on vaivaa? Nyt hyvin kiihtyy kyllä. Ei mitään ongelmaa, kääntyy hyvin. Mitä liian, se on varmaan yski. Jätti yhden sydämellinen auton välistä. Mutta no tällä me olemme melkein lähettävä tonne tänne päin, koska ei mulla oikeastaan mitään muuta autoa tuossa oo. Piti tyhjentää se kaiva, mutta... Hetkinen, onkohan mulla nyt rahat? Rahat siihen renkaan laittoon sitten. 1800 ei välttämättä riitä. En muista, oliko se halvin 2 000 vai paljon se oli. Niin, joo. Jos sinun haittaa ne vanteet, tullaan takaisin tuon kylälle. Sitten otetaan rekka siitä. Eikö mennään suoraan korjalle. Mikä nyt tässä niin kuin jonneilla? Mennään vaan riskillä sinne. Sitten tässä saadaan se freetarin auto lainaa. Ajetaan vaikka kylälle sitten, jos ei muuta keksi. Ja tässä pelissä on kello niinku... Se on vasta 2 kohta, niin meillä on aikaa nyt mennä korjaamme, ei mikään kiire. Elää tule Turo. Mulla ei ole vöitä kiinni nimittäin. Joo, siinä se oli se Save. Siinä se sitten vittu oli taas. Joo. Näin se elämä taas hakkaa naamalle. Tai kasvoille. Oi perkele. Mikä miten tuo on mahdollista? Mä sanoin, että toivon mukaan Turva ei tule. Sitten sanoin, että mulla ei vöitä kiinni. Tulee sitten, mä panen jarrua. Niin, meni lukkoon jarru. Se oli vielä yritin varmaan kääntää, että en ole varma käänsikö tuliko paniikki, mutta... Se sinne meni sinne. Oi jumalauta. Mitähän nytte? Koska? Nyt Savessa ei oltu onneksi pitkällä. Pitää nyt muistaa, että mä olin vaan niinku käytännössä niinku... Käyty kauppaostokset tekemässä ja mitään muuta mä olin tehnyt, se hakenut se auto. Nyt se tavallaan silleen ei mitään menetetä, kun mä otan uudestaan tuon samaan Saveen sitten tuosta. Mutta niin. Palataanpa kohta asti ja katsotaanko kohta. Oottakee hetki. Niin joo, nyt otettu Save taas alusta siitä, mistä aloitettiin tämä Save, eli ollaan varmaan kotona ja... Nyt en oo mitään sisiaisen avaimia vielä ottanut, mutta katsotaan nyt mikä tässä tilanne on. Oli jopa jännä, kun mä sanoin tuossa videolussa, että Save on tavallaan kohta läpi, että ei oo pitkä matka, mutta sitten ollaankin nyt tässä alussa tässä. Joo. Okei.
Ei me tuo hiirehde, kun se on nyt tämmönen. Voi hittoa. Mä tää voin muokata tämä pukittaa tämä modi täällä. Okei. Okay. Elikkäs. Nyt mennään tämä alku tämmösillä. Tämä nyt videon loppu. Ei vaan niin paha oo, mutta vähän herkkä kyllä hiiri on. Eli meillä on auto oli tässä joo, se pitäisi maalata uudestaan ja kylälle uudestaan. Muuten ollaan niinku melkein samassa kohdassa. Kirjekuoren vienti. Voi nyt saamari, kun mä menin kuolemaan. Oikeesti ärsyttää. Koska niinku mä tavallaan ennustin mun kuolema etukäteen. Oli just niinku tuli mieleen, että ei oo turva tullut kylälle, kun mä se kuitenkin pyöri hetki, että se tulee kohta vastaan. Mä sanoin se just sillä ääneen ja sitten se pamahti saman tien. Sellaista näköjään on sit elämä tällä. Tällä paskajärvellä. Minkäs teet? Ja nyt tarvittaa rahat ottaa tähän takaisin, 50 tonnia, mikä pitää lumperiin. Sitten mä aloitin sen Savei kylältä, koska mä silloin olin hakemaan sitä heti sitä... Kun jälkeen samaan puolella heti sen yhden modiauton sieltä, niin nyt tehdään sama homma tässä. Lennetään kylälle, aloitetaan tämä Save tästä alusta. Voi perhana sentään. Onneksi nyt en niinku päässyt kuin pari jaksoa tässä Savessa. Ja nyt saan tavallaan kuitattua melkein yhtä jaksoa, kun mä tiivistän äkkiä ne kaikki. Tyyli ajaa auton kylälle, niin... Ja maallaa. Sit se on siinä. Tiputtaa kirjekoneen luukusta. Ja sitten se auto on samassa kohdassa. Tai tämä Save samassa kohdassa kuin viimeksi. Ja kun lähtee kylältä, niin ostokset vei samalla kotiin. Ja niin kun aloittaa Save ottaa hias ja rekaa itsellensä. Ja rahat laittaa kohta tuon 3 000 kun tuon auto ostan. Eli eikö vaan lähettänyt hakemaan se auto nyt tähän väliin. Nyt sitten ollaan viisaampi, että se auto menee hieman läpi, niin samaan tien haetaan ne renkaat sitten. Nyt täällä samalla reissulla haetaan ne renkaat heti. Mutta se oli semmonen aloitus tälle videolle. Save ja paskaks heti. Mutta ei nyt sille harmita, koska... Niin kun sanoin tosta en päässyt kuin pari jaksoa eteenpäin, ne voi tiivistää nopeasti. En nyt mitenkään sanot, en mä sanoa, että mä skiippaan niitä mitenkään, mutta ne voi niinku videolla nopeasti tehdä uudestaan ne hommat. Viimeksi kun luettiin renkaat hakeen, että otetaan renkaat saman tien, se oli saman tien saatu Savveen kiinni heti. Otetaan sitten tuossa ostoksessa tällä modiautolla, ajetaan äkkiä kotiin ja satsumaan kylälle. Samassa kohdassa ollaan sitten jo. Eli niin kun tuli ensi jaksossa päästään samaan kohtaan, missä oltiin tämän jakson alussa. Hei, mä menin muuten ohi. Mitä mä nyt duunaan? Mä ottan aivan puolelta renkaa tähän, ja tässä on risteys onneksi. Oho, sehän me sutijakko nopeeni. Onko sä jäis illalla, kun toi mentiin? Tai se on, että mä mopoilut tähän, mä tarvitsen tää loppua mihinkään. Noi, hei hei. Mennään tässä niinku tuohon tien vartteen. Jos ottaa joku kyytti, niin lähdetään ottamaan tuohon, jos mä kuolen taas. Tai ikinä ei tii. Joo. Joo. Auto pitäis saada. Se, musta... Niinpä. No mitä sä oot kotona ees? Löykö se ove mulle kiinni, kun näkyy kettä tossa? Ei se auto nyt tuon värinen yhtäkkiä. Hetkinen. Onko mori päivitetty, kun se on tuon värinen? Se oli ennen semmonen... Vaalean keltainen. Joo. Joo, kiitos. Sitten laittaa rahat 3 000, mikä oli alun perin se summa. Noin. Joo, tämä auto on tämmönen ruskee. Eli mori on vissiin sitten päivittynyt itsestään mulla tai... Tai sitten se väri jotenkin randomi. Mutta nyt on näkyy nätimäinen, kun on sitten näyttänyt auton, että onko se nyt hyvälle. Nyt laittaa ne vanteet äkkiä. Nyt tässä on vain yksi huono puoli, kun mä en tänne menuvalikkoon päälle, kun moni tällä liikolla kiittää tätä. Niin kun, eikö nyt pääsen? Hetkinen, mitä ihmettä? Mä voin tätä herkkyyden muuttaa. Player controls täältä laittaa tämä kuutte. Eli mä varmaan
Ajaissa voidaan muuttaa, mutta muuten aika jännä juttu. Tarvitaan grab-hikki täältä ja laitetaan tuo FPS päälle. Mä en saatu sen pois. Katsotaanpa. Miksi se nyt toimii? Se muuten ei toimi tuo. Mä aloitan save, niin mä en pääs tuonne valikkoon sitten. No ei se haittaa. Nyt saatiin tuokin hoidettua. Ei tarvii niinku mitenkään modeja poistaa. Mun piti viimeksi niinku modit poistaa, että mä nyt sain niinku laitettua tuon herkkyyden kuntoon hiidelle tuolta. Nyt äkkiä ne renkaat. Ja tällaista. Ei renkaat kuin vanteet. Me ikinä muista, että se on niinku vanteet eikä renkaat. Haista pass. Maailman turva tulee taas ja mä kuolen. No ei nyt sentään tule. Mutta nyt niinku pitää ottaa kyllä semmonen parempi asenne tähän murtaliin, koska me on nyt niinku liikaa nyt sä kuollu. Vähän niinku me alkaa otella tällä kyllä lipsua. Se eka moitalo oli tosi pitkä. Olin siitä paljon varovaisempi. Nyt mä oon niinku vaan niitä tällä antanut otteen lipsua, niin mä oon kuollut paljon enemmän sitten. Nyt pelissä on keskiviikko. Viimeksi aloitin maanantaista. No antaa nyt on keskiviikko olla ihan samaa. Se nyt pari päivää sinne, että se voi kuitenkin skipata. Ois voinut skipata nopeasti pois. Sitten kylälle. Auto pitää muistaa tankata ensi jakson alussa. Täällä on muutenkin nyt ilta, se on vähän harmi. Viimeksi mä tähän muokkasin aamun silloin. Voitko nyt liikkua? Mä otan tää niinku hiekalla menee yhtään eteenpäin. Mikä tämä onko tämmönen nurmikon tynke. Joo. Jäänyt siihen puuhun sitten vielä kiinni. Ei oikeesti, ei. Mä nyt jäin tähän jummiin, niin kyllä niin tyylisesti kiinni. Okei. Elää suutuklapoo. Se kyllä lähtee, kun työntää pois. Tällä tavalla. Täällä on nykyään autossa helmat on ruosteessa. Voi saatana paskan pöivät mulle. Eiköhän tuo riitä. Joo, hyvä. Nyt tämä auto niinku hyytyy täysin kakkosella. Ykkösestä on ihan kuin suihkukoneen. Tää mennään 90 mittarin mukaan. Vähän huijaa mittari. Kierroksia liikkuu. Mennään pakilla tästä. Joo. Hyvä. Mennään varmaan tähän. Otan niinku vielä sitten aamun tähän. En jakso alkuu. Editorin kanssa. Koska nyt teillä on ilta, niin mulle mittaa tuolla sänkyä, missä mä nukun kyllä. Eli mun pitäisi ootella tosi kauan, että mä saisin kaupan auki. Niin se jakso on vasta ajaa kauppaostoksien kanssa kotia ja äkkiä nappaa satsumaan jäsenkylällä. Maalaa sitten. Ja samalla olisi sitten varmaan lähettää aamulla tästä kylältä niin vien nuo vanteet sinne huoltoon. Mä katsotaan oli turvaamassa olikin mopo tuossa. Se on aika huonossa paikassa kuin keskellä tietä. Juha ja ylä niin varmaan kuolee itekin sitten. Mutta hyvä radiokanava. Kyseisen elimen menetys. Jos hoito ei toimi 3 viikossa, niin olet jo kuollut ja madot syövät sinä. Näin, madot syövät teet pois. Naaraista ei ole kovin harmia. Mutta nyt tämä jakso alkaa tulla päätökseen. Olipa kyllä aika monen vuodistorta tämäkin taas. Piti saa leimat. Mutta ei saatu leimoja. Takapakkia saattiin vaan pari jaksoa. Tämä tai jäädytä muuten pankille. Näin.
Mutta tää on kyllä hieno auto, huhhuh. Haista paskaa. Hei, onks tää nyt se Peräjärven? On. Terve. Onks tää, osaaks tää mitään tehdä? Palautta astiaan, kiitoksia kaikille anteeksi kuolemasta, se oli Turon vika, syyttäkää sitä. Hei hei.